Hei, tässä on minun pankvideo, kommentaarivideo. Hiroskapen pankvideo. Ei tässä paljon olekaan. DDS, Super Restorera, Magic Potion, jotakin paskaa. Magic Armit, Mystiikki, Huottia, Samun, Verak. Ja Sadomin Tarkoffia, Red Haven Maskia ja Blue Kutania, Pony Earsit, Black Maski, Kutsik Rock ja The Stuff of Light, Forces Helmi, Dark Creatoxi, Torak Helmi. Ei tässä ole tullut peikottua yhtään, sitten vähän Bandos Platter Tassettiin, Potsi ja Klimi Potsi, Rune Platelexei, Fippei, Dragon Maid Helm vielä ja jotakin. Sitten jotain. Sitten on Platebödy ja Torak Platebödy. Verakia, Kutsiksi Verakia. Karilli, Rank Input AGS. Unkutti Karilli, Dragonstone Grink, Sadarun Kabe. Dragon Platebödy, Xit. Sadarun Robetop, Granit Seal, Sadarun Koif. Amulet of Strengthia, Blue ja Kape, Amulet of Furya 10. Verak, Potes, Kirtteja on vähän se tullut PK:ssa, vähän se PvP-droppeissa, vähän se ja PvP-paikkoissa. Se nyt onkaan. Rauk, Helme ja Akre Helme, Red Akkereita. Kukhantas, Platebury, Persika Helmi, Varjon Helmi ja Dragon SG, Krill, Ahrim Mössi, Ahrim Hotrak, Grand Maul, Kutsun Vespia, Summer Group, Top, DDS, Mystic Loves, Mä Varhammer, Encountry ja Ankensti, DDS, Mystic Lava, DDS, Summer Group, Rune Full Helmi, Rune SG, Enkatekom... Kärveä... Salamin Preffi, Unhely Pukki... Joo... Sitten Salamin Crossis, Gucci Crossis... Samurak Rubelex... Mult of Glory, Army Staff ja jotaki... Paskaa... Jotaki tullu vielä tuosta PK-sta... Rune 2... Overlock... Rune Pots... Black Day, Hidecrabs... Pampresses, Samurak Hubs, Mystic Arstaff, Walk of Balanced ja Kutsistole, Prabotions ja Mystic Hatti, Ahrim, Dragon Plateskilt, Black D, Atri, Karils, Koif, Dark Platebody, Batlux, Rune, Attack B, Rolutsu, Divictor, Tarsa tuli BK-tokenseista, kun oli 200. Nyt 41. Sitten Precipity, Pandos, Spiritual, Pandos, Botsit, Parker, Red, Hunepot, Glovesit, Kutrans, Potions. Siinä se taisi ollakin se pankki tässä. Pankki siinä. Otetaan posta sitä vaan. Hankalaa kyllä etsiä tällä kamalla. Pekos, Aamit, Tuusta. Sitten.
sitten tossa on yksi paras kamu, UFO-kamu. Kannattaa supata sitä suprikkeettaa ja niin edelleen. Siinä se on. Ja aika hyvä kaverikin muutenkin. Aika hyvä. Joo, hyvä.